Asiakasomistajana saat bonusta sähköstä. Imatran seudun sähkön S:n saat sinulle sopivana vaihtoehtona. Markkinahintoja seuraavana S-sähkösopimuksena tai S-pakettina kiinteällä kuukausihinnalla. Lue lisää ja tee sopimukset osoitteessa bonustasähköstä.fi. Molemmat joukkueet vaihtavat samalla. Lehikoinen rännittää hyökkäysalueella ja tästä kun lähtee jälleen uusi ärjyntä käyntiin, ei kuitenkaan tällä kertaa, kun Joona Jääskeläinen pääsee väliin ja passi Valtteri Lippiäiselle. Lippiäinen pelaa loistavan passi maalin kolmalle, kiekko pelattavana ja lopulta se on häkissä. Joona Jääskeläinen iskee tämän ottelun ensimmäisen maalin ja kenttänä siirtyy 1-0 johtoon 5.55 on kellossa. Ja se on, Valtteri Lippiäinen, kyllä näin. Tolpasta tulee reboundin sisään. Tästä tulee hyvin, tullaan laidasta sisään. Lippiäinen hakee takatolpalta Jungsteigin tyhjä maali tolppaan ja sen jälkeen Lippiäinen laittaa karat sisään. Kyllä. Tosi hyvä vastahyökkäys Ketterän. Lähtö omista. Siellä on jokin pöydällä pitkää kiekko taas tuolla Ketterän hyökkäyspäässä, mutta saadaan poikki ja kolme jätkää lähtee täysillä eteenpäin. Ja ylivoima hyökkäyksestä hieno maali. Halonen tekee jokipoikien vaalilla kaiken, minkä pystyy, mutta jokipojat käynnistää kohti erään ensimmäistä hyökkäystä. Leinonen hyvin vasemmalta kaistalta liikkeelle ja erinomainen passi, eikä siinä mene kuin 15 sekuntia ja tämä peli on 1-1. Se on selvä nopeaa ylivoimatehokkuutta mallia Joensuun jokipojat. Ja maalitekijänä on tässä kuvissa tuulettava Janne Väyrynen pudotuspelin kevään toinen maali. Ja se on kyllä erinomainen tehokkuus. Juuri se asia, mitä jokipojat tuli tähän hakemaan. Nopea avaus ja erinomainen on kyllä tuo Toni Leinosen passi. Suora hyökkäys, se on aina vaarallinen. Nyt päässä ylivoimalla vielä 3-2 tuohon ja Marlo ehkä vähän liikaa. Okei, siinä on keskellä kaveri vapaana, että siinä menee 2 tuohon kiekolliseen. Ja oli hyvä syöttö takatolpalle. Väyrynen tuli lapa jäässä sinne ja laittoi kiekon tyhjiin. Oli hieno maali. Erinomainen maali tähän alkuun ja kuten sanoin, 4 otteluun tällä kaudella Saipassa 36 pistettä ja uran ensimmäinen liigamaali. Sekin syntyi Saipa pelikaan sottelussa. Ventelä, toimitus suoraan lasia kohti. Tässä tapauksessa maalia kohti, mutta se ottaa suuntaa lasia kohti, kun Tanhua laukoo kiekko pelattavana keskustassa ja se on vieläkin pelattavana ja lopulta se on maalissa. Henri Karjalainen napauttaa tämän pelin 2-1 ja Imatralla bileet käynnistyvät ja nyt on kyllä sellainen meteli hallissa, että annetaan hetken aikaa äänen puhua puolestaan. Henri Karjalainen on maalin edessä hakemassa irtokiekko ja se on Samuli Tanhua laukaus, josta homma lähtee liikkeelle. Ja jälleen kerran Halonen yrittää kaikkensa, mutta Karjalainen ottaa vielä sen pienen niskalenkin tässä maalin edessä. Katsokaa, kun kiekko putoaa ja hirveästi ei apuja ole. Tämä on Ketterältä parantunut huomattavasti tässä niin ensimmäistä playeriottelusta tähän peliin. Maali eessä on porukka.